uusi video, eli nolon tilanteet maastossa. Eli ensimmäisenä on väärässä paikassa kakkaaminen. Ei. Frida. Tässä ei kyllä saisi kakata. Joo, sori. Sun pitää varmaan kerätä ne kakast pois. Joo, moikka. Miksi sulla on tommoset jäljet? Ei toi lähde ihan sama. Ei mitään. Toi varmaan riittää. Seuraavaksi vuorossa olisi tippuminen. Tippuminenhan ei ole nolo, mutta se saattaa tuntua joidenkin mielessä todella nololta. Ja sitten, jos se hevonen vielä laukkaa jonkun oudon ihmisen luokse. Ja mä se... Minne se Frida meni? Frida! Hei. Kuka toi on? Sori ihan hirveesti. Tää on mun heppa. Joo. Ei se haittaa. Joo. Hirven noloa. Seuraavaksi on, eli heppa alkaa piehtaroimaan jossain tyylin mudassa. Ja sit se on ihan mutainen, kun sä menet tallille. Ei. Apua. Eikä. Siiri, mitä sulla on oikein käynyt? No, Frida alkoi vähän piehtaroimaan. Okei. Ei muuta. Sitten kolmantena, tai en mä ole varma, mutta varmaan kolmantena, on se, että kun on uittamassa heppaa, niin sit se tiputtaa ja saat ihan litimärkejä. Siellä on vielä ihmisiä. Vihdoin täällä uittamassa. Wow. Ei prrr. Vitsi. Hei, sattuko? Ei sattunut. Okei. Frida. Vitsi kun nolo oli. Nyt toikin on menossa. No se menee ihan täydellisesti. Frida. Vitsi oikeesti. Mä vien 50 vetoa, että mä en tipu tänään. Joo, tuossa näittekin vähän sitä alkua. Mutta sä tiput just väärässä tilanteessa. Tässä oli nämä kaikki nolot tilanteet. Ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin voisitte sitten Tilata kanavan. okei, joo, no sieltä tulikin se.